huomenta Koillis-Helsingin lukio. Aloitamme tämän maanantain aamun avauksella, joka kuvataan näin suorana täältä mediastudiosta. Minä olen Jenni Halttunen ja juontajaparinen tänään toimii Elisabeth Gonzales. Tosi kiva huomenta munkin puolesta teille kaikille. Ja meillä on tänään tosi ajankohtaisia aiheita käynnissä. Pitemmittä löpinöitä mennäänkin suoraan aiheeseen. Ja meillä on tänään ensin vieraana täällä meidän koulun opiskelijoita ja ne kertoo fiilingeistä koskee koeviikkoa. No, mitäs koeviikko teille oikein merkitsee? No koeviikko merkitsee mulle tällaista valtavaa stressiä, kun pitäisi kaikki se osaaminen, mitä on nyt kurssien aikana kerätty, kaikki se osaaminen pitää muutaman tunnin aikana näyttää. Se kyllä aiheuttaa hemmetin pahaa stressiä. 3 viikkoa aikaisemmin, kun koe edes alkaa, niin aloitan lukemisen. Koeviikkohan on mulle 1 viikko vaan muiden viikkojen seassa, joten mua ei yhtään kiinnosta. Et jos mä pääsen läpi, niin tosi ihanaa. Jos en, niin voi ei mitään. No, kun koeviikko tulee, niin miten te aloitatte lukemisen ja miten te luette kokeisiin ylipäätänsä? No siinä vaiheessa, kun koeviikko alkaa alkamaan, niin siinä vaiheessa yleensä huomaa viimeistään, että ei osaa yhtään mitään. Ja sit vasta se stressi iskeekin. 3 kertaa luen kirjan kannesta kanteen. Mähän en lue kokeisiin, että silloin koepäivänä, jos mulla on aikaa, niin bussissa voisin avata kirjan ja lukea. Kun en mä voi, kun mun frendit tulee bussiin ja sit me niinku jutellaan viikonlopusta ja sit ollaan jo koululla. Voi ei voi mitään. Sit mennään kokeeseen, kirjoittaa mitä osaa. No kun yläasteellahan se koealue oli aina tosi selkeä, ne kaikki sivut annettiin etukäteen ja päivämäärä tuli hyvissä ajoissa. Kun sitten taas lukiossa parhaimmillaan joutuu lukemaan sen koko kirjan, niin onko teillä ollut sit hankaluuksia ajoittaa se, että no milloin sitä nyt pitäisi aloittaa lukea ja muutenkin, onko se ollut vaativampaa verrattuna yläasteeseen? No onhan se siinä mielessä, että lukemista on enemmän, mutta se on tosi helppo ja sellainen yksinkertainen aihekokonaisuus. Että avoitat kirjan etukannesta ja lopetat takakanteen, niin se on hoidettu. Lukeminen on kivaa. No mä säälin mun kavereita, jotka lukee koko kirjan, mut kun mä en oo yksi niistä, niin tää ase ei niinku silleen kosketa mua. Et tosi harmi juttu, että pitää lukea koko kirja, et lukio voi ei, tää on kivaa. No niin, lähdetään nyt tästä nämä ajankohtaisempiin aiheisiin, eli abeihin. Eli 3. vuoden opiskelijat, eli yhtä kuin abit, ovat jäämässä tämän jakson jälkeen pois lukiosta ylioppilaskirjoituksien takia, eli lukulomalle toisin sanoen. Ja torstaina 18. päivä järjestetään Abi-show, johon abien koulunkäynti sitten päättyy. Ja sitten Abi-shown jälkeen abit lastataan rekkoihin ja kuljetetaan virallisesti pois koulusta. Sekä Abi-shown että rekkakuljetuksien valmistelut ovat hyvässä käynnissä. Tosi hyvää huomenta teille, rakkaat Koillis-Helsingin lukion opiskelijat. Me ollaan tänään menossa katsomaan, kun abit tekee niiden aivan jännittävän upeita banderolleja. Abellahan on tietysti aina nämä rekka-ajelut, johon ne tekee tosi hienoja julisteita. Nyt mennään katsomaan niitä mun johdolla. Mitäköhän mahtaa löytyä autotallista? Onko siellä Abella täydelliset bileet käynnissä? Musiikki kuuluu, mutta mitä onkaan todellinen meininki? Katsokaa ja ihastukaa! Moi! Me tultiin tänne kuvaamaan, kun te teette näitä tosi hienoja julisteita. Olen sen 5 minuuttia näitä tehnyt, mutta parhaat 5 minuuttia elämästä. Tää on oikein hauskaa kuulua. Aloitettiin maanantaina tekemällä ääriviivat. Mut sit me ennen joulua me aloitettiin niinku suunnittelu ja työnjako. Ois pitänyt aloittaa? Niin. Ja sitten jouluman jälkeen alettiin piirtämään ja maalaamaan.
abit lähtevät koulustamme tulee toisvuotisista opiskelijoista koulun vanhimpia oppilaita. Tätä tapahtumaa julistetaan vanhojen tansseilla. Ja meidän koulun opiskelijoille nämä aivan mahtavat tanssit estetään helmikuun 19. päivä, joka on perjantain. Vanhojen tanssitreenit ovatkin jo hyvässä käynnissä. YKK, KKK. Koulullamme on tammikuussa opetusharjoittelijoita. Opetusharjoittelijat eli auskut seuraavat opetusta ja pitävät joitakin tunteja. Koillis-Helsingin lukioon nämä harjoittelijat ovat saapuneet koulumme mediapainotteisuuden vuoksi. Studiossa tänään ovatkin No niin, ja lähdetään sitten kysymyksiin. Mikä mediassa kiinnostaa? No mua kiinnostaa oikeastaan ne eri medioiden vaikutukset ja valta yhteiskunnassa. Mua kiinnostaa erilaiset mediatekstit ja se, että millaisen kuvan media antaa todellisuudesta, ja olen kiinnostunut myös vaihtoehtoisista medioista. Itse ainakin olen pohtinut tässä jo hivenen aikaa, että mitäköhän eroa mahtaa olla opettajalla ja opetusharjoittelijalla? No me harjoittelijat ollaan opiskeltu sitä meidän omaa opetettavaa ainetta jo, mutta meillä ei ole vielä sitä niin kuin opettajan pedagogista pätevyyttä. Ja pidetään vaan ihan yksittäisiä tunteja, teidän omat opettajat on myöskin siellä paikalla, kun me opetetaan. No miltä Koillis-Helsingin lukio on teistä vaikuttanut? Tosi hienolta. Erityisesti tämä mediastudio on tehnyt vaikutuksen. No, teillä on tosi hienot tilat ja täällä varmasti pääsee monipuolisesti tutustumaan eri median osa-alueisiin ja se on kiinnostunut. No, mahtaakohan sitten koittaa jonain päivänä se suuri päivä, että teistä tulee opettajia? No ainakin virallisesti, mutta sen näkee sitten, että mistä saa töitä, että toimiiko sitten opettajana. Joo, vielä on vähän vaikea sanoa, että mihin sitä sitten lopulta päätyy töihin. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Meikäläistä saa äänestää oppilaskuntaa ja päivän puujalkavitsi, hän tulee tässä. Hei! Mä en lähde Tampereelle, enkä mä lähde ulos, vaan mä jään kouluun. Eli hyvää päivän jatkoa. Myös multa.